Olemme lokaali- ja globaali energiahallinnan asiantuntija. Työllistämme Suomessakin lähes 600 työntekijää. Tarjoamme asiakkaillemme tehokkaita ja turvallisia ratkaisuja energiahallintaan. EcoStruxure on Schneider Electricin arkkitehtuuri IoT-ratkaisuihin. EcoStruxure mahdollistaa esimerkiksi energiakulutustiedon läpinäkyvyyden tehtaan lattiatasolta toimitusjohtajahuoneeseen. EcoStruxure pystyy hyödyntämään monilla aloilla, muun muassa laite- ja konerakentajille. Sieltä löytyy segmenttikohtaisia ratkaisuja, muun muassa materiaalin käsittely, materiaalin työstö ja HVAC-sovelluksia. Käytännössä kyseessä on energian hallinnan ja automaation ekosysteemi.